Huomenta. Deck 7. Maikin nousu on sieltä 7. Päässä se on hyvä. Ne varmaan joku hyttiläisö, joku mikä on se vähän tarvitse. Joo, näin on. Ei mitään muut kuin sadan koko ajan. Niin, olisiko kiva? Olisiko kiva? Onko se aivan itkeä nousta? lähtisi suoraan. Täällä vähän oli se katsottu. Sitten på 20 minuter så i sista rumbordet nummer 10 börjar det paff-bingo där man kan vinna upp till 5 000 euro. En bingo. Pikku on viesti. Eikö te halunnut jotain hetkää? Joo.